Tämä on nyt ihan poskettoman hauska kuva. Aleksi Laiho-vainaan kanssa me naurettiin tätä kuvaa aivan katketakseni. Mä oon Olli Herman Popeda-yhtyeestä, Radio Rockilta, Reckless Lovesta, The Local Bandista, X-Crash Diet, viihteen moniottelija rock-alalla varsinkin. Mä reagoin nyt vanhoihin pikkasen kyseenalaisiin valokuviin minusta, joita löytyy interwebsistä. Tämähän on varmaan, olisiko tämä jopa yhteisen ystävämme Lassen ottama bändikuva. Vuotta en muista, mutta tämä on otettu takaseinästä päätellen joko jonkun meidän kylppärissä tai meidän vanhalla treeniksellä, mikä oli entinen ruumishuone. Ja kuvassa on siis bändi, jonka rumpalina ei vielä toiminut Hessu Max, vaan tässä on siis mutta ei ole vielä alkuperäinenkään rumpali, että niin vanhaa kuvaa ette sentään löytänyt. Harri on hänen nimensä tuossa mun vasemmalla puolella. Mutta joo, muuten jätket on tunnistettavissa kyllä. Stanley Cup mulla siinä sylissä. Kimmo Timosen Stanley Cup-juhlista Kuopion torilta. Ja kyllähän sitä kannuakin piti päästä koittaa. Kimmo pitää sitä hentosesti kiinni, kuuluu asiaan. Tätä ei kuulemma saa kokonaan antaa kenellekään muulle missään vaiheessa. Et joku saa kannatella sitä, mutta itse haltijan pitää sitä pitää kiinni aina. Mä en itse asiassa seuraa jääkiekkoa, enkä NRJ:ää varsinkaan niin innokkaasti, että mä voisin kutsua itseäni mitenkään sille lätkäfaniksi. Kotimaista jääkiekkoliigaa kyllä, SM-liigaa tulee seurattua jonkin verran. Sanotaanko näin, että Reckless Lovessa on parikin sellaista tyyppiä, jotka herää aamuyöstä katsomaan NR-matseja. Että kyllä tää oli iso hetki koko bändille. Ja onhan se aina siistiä kuopiolaisena päästä juhlistamaan tuommoista merkkitapahtumaa. Niin kuin ilmeestä näkee, niin erittäinkin ylpeä ja tyytyväinen mies. Kuva Tampereen vuosilta. Marskin kanssa siinä Koulukadun kentällä ollaan pipo-lätkää pelailemassa. Eli siis Mokoman Marko Annalan kanssa asuttiin naapureina Tampereella ja käytiin sitten aina välillä siinä, tai naapureina. Meillä oli pari korttelia väliä ja sitten siinä tasan keskellä, välimatkan keskellä oli Koulukadun kenttä, niin käytiin silloin tällöin aina lämimässä vähän pipo-lätkää ja lämimässä vähän kiekkoa. Meillä oli kahviklubi nimeltä Kaakinmaan kahviklubi. Pitihän se KKK saada sinne, koska huono huumori on aina jees. Kukaan tamperelainen ei tiedä, missä on Kaakinmaa. Se on se, no joo, kyllä te tiedätte, googlettakaa. Niin just se, no niin, enselit. No niin, nyt on sitten kuva mun Ruotsin reissulta. Tää on ensimmäinen promokuva, mitä Crash Dietista otettiin silloin, kun mä olin bändissä. Tää on otettu itse asiassa Martin Sweetin, eli Martin Hosseltonin olohuoneessa. Hyvin vähän on muistoja tuosta aikakaudesta. Se oli aika vauhdikasta elämää. Kyllä, ensimmäistä kertaa mä olin oikeasti bändissä, joka teki ammatikseen rockmusiikkia. Eli kyllä siinä oli myöskin semmoinen rock'n'rolli korkeakoulu, tai olisiko alakoulu, ainakin alatyylinen koulu, sanotaan näin. Ja hieno kokemus kaiken kaikkiaan. 1,5 vuotta me oltiin bändi. Tehtiin yksi mun mielestä kuitenkin todella hyvä levy. Ei vedä ensimmäiselle vertoja, mutta erittäin hyvä toinen levy, varsinkin niistä lähtökohdista, mihin siihen lähdettiin. Ja oltiin erittäin kova livebändi kyllä parhaimmillaan. Mä muistan, että toi mun tulo bändiin ei välttämättä ollut, jengi ei osannut varsinaisesti tietää, mitä odottaakaan, koska ei kukaan tiennyt, kuka mä oon. Ja sitten Tukholmasta kotoisin oleva bändi yhtäkkiä palkkaa Suomesta jonkun tyypin. Niin se oli jo semmoinen todella kummallinen juttu ylipäätään ruotsalaisille faneille ja aika monelle muullekin. Suomessa tämä herätti jonkinnäköistä kiinnostusta, mutta ei mitään ihan maata järisyttävää. Soitettiin Tavastialla muistaakseni, mikä ei mennyt loppuun, mutta oli siellä kuitenkin ihan decentisti jengiä. Ei se, se vastaanotto ei ollut niin lämmin kylläkään. Sitä sille ihan lämmöllä muistelisi. Aika paljon jako mielipiteitä ja sitten Dave Leppard, joka tuosta poistui ajasta ikuisuuteen, niin kyllä oli sitten niin omanlaisinsa hahmo, että sitten mä olin täysin vastakohta häneen. Hän oli täynnä kiukkua, aggressiivisuutta ja synkkyyttä ja mä taas on tämmöinen hymyilevä, iloa rakastava tyyppi. Koita siinä nyt sitten totutella. Ehkä muutos ja toi sanotaan se perspektiivin muutos ja se ylipäätään se bändin ilme muuttui liikaa. Niin sehän ei myöskään kestänyt sitten tämä muutos, että 1,5 vuotta me oltiin bändi ja sitten mä tulin takaisin
Jaha, sitten ollaankin Tähdet televisioproduktio kuvissa. Ja mulla on siellä menossa Van Halen Jump-esitys. Tää toki on tää kuva silleen niin kuin mun paremmalta puolelta. Kerta kaikkiaan makea esiintymisasu. Muistan kyllä, että toi oli yllättävänkin mukava päällä. Hän niin kuin yleensä aina hikoilee ihan turhaan tuolla lavalla liikaa. Toi oli hyvin ilmastoitu. No en mä kyllä perse esillä ole tämän jälkeen ollut kuin kerran. Siis lavalla siis Helsingin jäähallissa. Ja no kyllä mä kerroin sen tuolla Radio Rockin tosielämässä Spinal Tapissakin. Rock-elämä ei ole aina niin glamourista kuin voisi kuvitella. Ja meillä oli Reckless Loven kanssa erittäinkin kattava eurorundi takana siinä. Ja mä olin sitten totaalisesti sulkenut sen mielestäni, että tässähän heti välittömästi, kun mä palaan Helsinkiin, niin on... Siis Tähdet oli ensimmäinen kausi, oli massiivisen suosittu. Meillä oli televisioitu livekeikka tämän kyseisen televisiotuotannon päätteeksi. Ja noin 1 000 000 TV-katsojaa ja loppuun myyty jäähalli, missä vedettiin sitten noita tuotantokauden aikana kuultuja biisejä. Ja, niin. No, mä sieltä tulen sitten ehkä pikkasen karonkan jälkeisissä fiiliksissä suoraan Kööpenhaminasta Helsinki-Vantaan lentokentällä. Ja ihan ei ole semmoinen kaikista itsevarmin olo pikku krapulassa siinä. Ja meidän Helsingin jäähalliin ja Nurriksella sitten muistan, että ai niin, mun piti esittää se jumpi. Ja tässähän tämä esiintymisasukin on. Ja kuten kuvasta näkyy, niin kyllä toi niin kuin, sanotaanko näin, että luonnostaan olen ehkä hiukan enemmän, mulla on ehkä hiukan enemmän karvoja kropassa kuin mitä tässä näkyy. Ja siinähän oli sitten sellainen tilanne, että no ei muuta kuin killette kouraa ja sitten tuonne kylppärin puolelle, mutta Nordenskjöldin kadun kylppärit on sellaisia isoja kokonaisille jääkiekkojoukkueille tehtyjä halleja, joissa ei ole lattialämmitystä. Ja se oli kohtalaisen vilakka kokemus, eikä muutenkaan sellainen niin kuin ehkä semmoista rock'n'roll glamouria, mitä mä olisin kuvitellut olla siellä sheivaamassa itseään ja paikkojaan, kun siinä puvustaja odottaa noin perseettömät nahkahousut sylissään siinä ovella. Mä en OnlyFansia, en ole koskaan käyttänyt, enkä tule sellaista koskaan perustamaankaan, että you wish. Mutta nämä kuva löytyy ihan ilmaisiksi, tämä kuva täältä Google-kuvahaulla, että siitä ei tarvi maksaa. Saas nähdä, voihan se olla, että jos on vielä kontti yhtä kireässä kunnossa kuin tuolloin oli, että mä löydän vielä jostain noin housut ja laitan ne jalkailukin popedakeikalle. Kukapa tietää. Jaha, lisää vähiä vaatteita Kerrang-lehden kuvauksista. En muista kyllä tästäkään vuotta, mutta pari sutta. Eli siis, mitähän haskeja noi oli? Aika paljon suden näköisiä koiria kuitenkin. Ihan koiria ovat. Animal Attraction-albumin kuvauksista. Kaikenlaisia täytettyjä eläimiä ja vähän eläviäkin näihin kuvauksiin haalittiin sitten kissojen ja koirien kanssa. Tämä kuvattiin Suomessa. Paikkaa en muista. Järjettömän hieno hirsilinna jossakin päin Suomea. Ja Kerrang lennätti Briteistä sitten ihan niinku huolellisen kokoisen kuvausryhmän. Ja näitä kuvia otettiin kyllä hyvin paljon enemmän kuin mitä tässä näkyy. Mutta tämä on yksi niistä hienoista muistoista noista Reckless Lovin ehkä niin kuin niistä sukseen isoimmista hetkistä. Kerrang-lehti suosi meitä aika paljon tuohon aikaan ja me oltiin monta kertaa lehden kannessa ja sisäsivuilla featuroitu bändi ja kyllä riitti yleisöä keikalla. Ja nämä oli näitä kaiken näköisiä, Kerrangilla on hauska tapa tehdä tämmöisiä teemakuvauksia. On tehty Halloween kuvauksia ja vaikka mitä muita, missä on, meidän bändi taisi olla Saw-elokuvan hahmoiksi puettuna ja sitten tällainen, koska levyn nimi on Animal Attraction, niin totta kai me ollaan siellä susien joukossa karhun taljan päällä. On siellä täytettyjä pöllöjäkin taustalla. Jos pidit tästä videosta ja haluat nähdä lisää mielenkiintoista sisältöä, muista painaa tilaa-nappia ja painaa myös kelloa muistutusten saamiseksi. Äläkä unohda painaa tykkää-nappia ja kirjoittaa meille kommenttia. Nämä pienet eleet auttavat meitä tekemään lisää videoita ja kehittämään toimintaamme. Kiitos. Ihan. Siellä mun baby, my mechanical baby. Penelopen, no tämä ei ole julkkaritilaisuudesta, päätellen siitä, että mulla on tuossa toppatakki päällä. Tämä on ollut talvisäilytyksessä tämä mun prätkä tuolla. Taikka, it's not a motorcycle, it's a chopper baby. Mr. Moore Motorcyclesilla Lempäälässä, Tampereen kupeessa. Kyllä, Penelope on mulla edelleen. Ja itse asiassa tulevan talven siellä säilytyksessä taas, eli jos haluatte Penelopen käydä tsekkaamassa, niin käykää Mr. Moore Motorcyclesilla. Mä en ole ehkä semmoinen perinteistä reittiä prätkäilijäksi tai bikeriksi kulkenut.
tämä on semmoinen unelma, mikä on elänyt mulla, mutta saanut aina väistyä noiden bändiunelmien tieltä. Ja ei ollut aikaa vaan opetella rakentelemaan moottoripyöriä missään vaiheessa elämää. Ja sitten jossain kohtaa, kun kiertueelta ehti Tampereellakin viihtyä yöelämässä, niin tuli törmättyä Jussi Lindgren-nimiseen kaveriin siellä, joka sitten kertoi rakentavansa ammatikseen näitä pitkäkeulapyöriä. Ja siitäkö se ajatus sitten lähti, ei muuta kuin suunnittelupöydän ääreen. Ja lopputulos on tässä. 2017 vuonna keväällä mä sain Penelopen itselleni. Sitä rakennettiin pari vuotta. Jussi rakensi pari talvea ja siitä kesästä lähtien Penelope on tasaiseen tahtiin kulkenut Suomen, tai no Etelä-Suomen maanteilla. Ei ihan hirveästi ole Kuopiota pohjoisemmaksi Penelopella ajeltu. Nähdään, kun tulevaisuudessa ajamassa Kaasua komissaari Pepponen alussa lavalle. Kaasua komissaario Pepponen ja Penelope lavalle. Ai että olisi hieno. Tämä itse asiassa sama kysymys on esitetty bändin puolesta jo parinkin kertaa. Ja mä oon ilmoittanut, että välittömästi kun on niin loiva ramppi jollekin lavalle, että mä pääsen Penelopella sinne ajamaan. Siis Penelopellahan ei pääse kunnolla, jos on oikein jyrkkä hidastetiessä, niin pitää olla tosi tarkkana, ettei runkouta maahan kiinni. Tämä on todella matala. Ja sitten kun se on noin pitkä, 3 metriä eturenkaan etureunasta takarenkaan takareunaan, mä en muista mikä se oli, olisiko ollut 235 vai 237 toi akseliväli, niin on muuten tekemistä jo ihan minkä tahansa rampin kanssa. Hissin tarvii. Ja sit ollaan soolosin kuin kannessa. Jaha, hei vaan, moi on biisin nimi ja sit on mies on tukkaponnarilla ja ei oo persenttömistä nahkahousuista tietoakaan, nyt on enemmän päällä kuin laki sallii. Tämmönen perus syksyasu. Hattua ei oo päässä. Joo. Tän otti Juha Mustonen tän kuvan ja on kyllä yksi mun suosikki valokuvista itsestäni edelleen. Kiva kuva. Dikkaan tosi paljon. Tää kuva itse asiassa ehkä henkii vähän sitä fiilistä, mikä silloin oli, kun teki kyseistä soolouran ensimmäistä sinkkua. Siinä oli avioero taustalla ja tuli tehtyä sit uitua vähän semmosissa ehkä niinku, no en sano synkemmissä vesissä, mutta ehkä tuli vaan niinku ajateltua elämää pikkasen eri kantilta. Se oli just semmonen hetki, kun kaikki muut vähän niinku elelee sellaista perheidylliä ja sit sä aletkin tuolla ajelemassa pirun pitkällä prätkällä ja mietit, että mikä tämän kaiken tarkoitus on, niin siinä sitä sitten Hermanni miettii valokuvassa ja katsoo symbolisesti vähän niinku taaksepäin, jos mietitään nyt sitä, että niinku vasemmalta oikealle mennään, on niinku, tai niin siis kun te katsotte sieltä, niin näin päin, niin sitten vasemmalla menneisyys ja vasemmalta oikealle liikutaan, niin sinne päin siinä vilkaistaan vähän peruutuspeiliin. En tiedä, mä oon aina tykännyt kaikesta näköistä grafiikasta ja mä piirsin ton soolo-logon. Olikohan se kuittiin? Mä en ollut ihan varma. Siis Universalilla oli joku ehdotus mulle logoksi, joka ei kelvannut mulle ollenkaan. Mä otin vaan tussin siitä ja piirsin. Se taisi olla joku semmonen kortti, missä oli Universal-logo, vaan semmonen joku käyntikortti. Sitten mä piirsin siihen ton ja sanoin, että skannatkaa toi on se. Siinä se on. Mun ylioppilaskuva. Mä oon kyllä tosi huono näissä vuosissa, mutta onkohan tää nyt sitten 2002. Mikko Mäntyniemen ottama valokuva. Ei tästä oikein mitään. Todella nuori kaveri kyllä kuvassa näkee, kun on babyface. Ylioppilaslakkikin näkyy pikkasen tuossa etualalla, mutta vähän erilainen ylioppilaskuva kuin mitä perinteisesti. Ja siihen aikaan varsinkin alkoi tulla vasta tällaiset, niin kuin, että näytä itseltäsi lakkiaiskuvissa, kun yleensä vaan pönötettiin puku päällä ja ruusu kädessä ja sitten tuommoinen koppalakki päässä. No, mun lakki edelleen päässä, mutta tuossa vaiheessa oli vielä sylissä näköjään. Musiikki oli vahvasti tuona aikana läsnä. Reckless Love oli perustettu jo. Se oli vuoden ikäinen bändi. Ja ensimmäinen keikkakin oli jo tehty Kuopion nuorisotalolla. Tai itse asiassa Nuokkarin kahviossa. Ei edes siellä niin kuin esiintymislavalla, mutta kova halu oli päästä soittamaan paikka mikä paikka. Ja kyllä se niin kuin tuossa vaiheessa oli erittäin vahvana visiona se, että kyllä mä haluan tätä musaa tehdä muutenkin kuin pelkästään harrastuksena. Mutta eipä kyllä toi Antteri varmaan tiennyt, mihinkä kaikkialle sitä päätyy. Tuskin ainakaan Arvos Popedan laulajaksi päätyvänsä. Perinteinen samurai asu päällä Kiotossa, Japanissa, The Local Band -reissulla. Oli niin hauskan näköinen kukkaruukku, että pakkohan se oli vetää päähän. Tää oli siis niinku vihreä tausta, oli totta kai sen takia siinä, että sitten ne turistit saatiin leikkaan liimattua sellaiseen niin kuin historialliseen japanilaiseen feodaaliyhteiskuntataustaan, sellaiseen postikorttiin.
Ja siellä sitten on katana kädessä ja en tiedä mikä ton ruukun nimi on, mutta nyt ihan poskettoman hauska kuva. Plus, että mulla on sellaiset verkkarit jalassa, että mä muistan, että Aleksi Laihovainan kanssa me naurettiin tätä kuvaa aivan, niin kuin, aivan katketaksemme, koska mä näytän about puoli metriä pitkältä tossa, kun toi housut löpöttää niin alhaalla. Aha, The Local Band -hommia taas, mutta nyt ei olla The Local Band -keikalla, vaan Monster Double -keikalla. Me tehtiin The 69 Icen kanssa co-headline-rundia Suomessa nimellä Monster Double, niin tää on Halloween keikka Tavastialta. Reckless Love soitti ensin, mulla on jokerimaski naamassa ja vieressä The Local Band -veljeni Jussi 69, joka on vähän enemmän maalattu sitten. Jussi on vetänyt tollasen niinku Misfits-logo koko vartalo body painting. Hemmetin makea. Hauskoja muistoja kyllä. Se olisikohan tämä otettu tämä kuva sillä tavalla, että tämä olisi niinku keikkojen välissä. Et Jussi on vasta menossa lavalle, mä oon siltä just tullut. Mä veikkaan, että kyllä, koska mä muuten olisi tässä niinku ilman paitaa poseeraamassa noin meikit noin levinneenä. Mä veikkaan, että se on ollut näin. The 69 Icen kanssa tehtiin, tehtiin aika paljon noita Monster Double-keikkoja. Mutta Tavastialle se päättyi. Ja sitten ollaan Radio Rocki -studiossa. Kyllä. Missähän studiossa? Onkohan tää vielä sama? On varmaan. Sama studio kuin nykyään, mutta tota, tää on vanha, todella vanha kuva. Viikinkiletit päässä ja Jonne Nikulan kanssa studiossa istutaan. Radiohomma on kyllä mulle ollut, tää on tullut vähän niinku harrastuksena tässä musahommien ohessa. Eli taisi olla Jonne Nikula itse, joka kysyi 2010 Reckless Loven ekan levyn julkaisun jälkeen, että tulisinko tota Radio Rockin kesäpoiki tai Jone ja kesäpojat -ohjelmaan co-hostaajaksi. Ja sanoin siihen, että kyllä, miksipä ei. Siitä lähtien on tullut tehtyä kesäpojat -ohjelmaa joka kesä. Ja rakkaus radion tekemiseen puraisi aika niin kuin lujasti siinä muutama vuosi sitä tehtyä. Ja menin sen sitten sanomaan esihenkilöni tuolla Nelosella, tai siis sanomalla on Paula Niska, niin Paulan kuulin menin sanomaan, että olisipa siistiä, kun olisi oma ohjelma Radio Rockilla, ja nyt mulla on. Sitten Tanssitähtien kanssa Katri valokuvissa. Onnea vielä tätäkin kautta Katrille. Katrikin on nyt saanut just Aki Riihilahden kanssa perheen lisäystä. Katrin kanssa tanssittiin TTK:ta 2019. Hurja kokemus sekin, ja siinä ei ole hattua päässä kaverilla, mutta nyt on, niin nostetaan sitä järjettömän rankkaa puuhaa. Ja mä en tiedä kuinka paljon, mä en ole ihan varma, että musta tykättiin siellä ihan hirveästi sen takia, että mä sanoin sen, kun ei se ole rankkaa fyysisesti, jos on treenannut. Tanssi ei varsinaisesti ole semmoinen, niin kuin se suoritus ei kestä niin kauan, että sä pääsisit ihan puhki siinä, ja vaikka sä treenaisit kuinka paljon, niin siinä ei pääse sykkeet nousemaan mitenkään ihan järjettömiksi. Se on rankkaa siksi, että jos ei ole tanssitaustaa, niin sä joudut oppimaan uutta koko ajan. Ja se väsyttää sekä fyysisesti, mutta ennen kaikkea henkisesti, koska uuden oppiminen on ihan mielettömän kuluttavaa ja energiaa vievää. Ja mulla ei ole minkäännäköistä oikeaa tanssitaustaa, niin se oli mulla ihan supervaikeeta. Joka viikko mä treenasin 8 päivää viikossa. Ja 25 tuntia päivässä, niin tota, se oli ihan järjettömän hankalaa saada semmoinen 1,5 minuutin koreografia tuonne muistiin ja sitten vääntää kroppansa niihin asentoihin, mitä vaaditaan. Ei todellakaan lähtenyt luonnostaan.